Vedenalainen maailma houkuttelee vuosittain reilu 1000 uutta sukelluksesta kiinnostunutta laitesukelluskursseille, joita sukellusseurat ja yritykset järjestävät eri puolilla Suomea. Mikkelin urheilusukeltajien huhtikuussa alkaneen kurssin osallistujilla on vuorossa ensimmäinen avovesiharjoitus yövedellä Saimaan luoteislaidalla. Viikonlopun aikana sukellusoppilaat suorittavat kouluttajien kanssa 5 avovesisukellusta. No, sukellus sopii harrastuksena kyllä ihan kaikenikäisille ihmisille, että kunhan on täyttänyt 12 vuotta, niin sen jälkeen voi kyllä hakeutua sukelluskurssille. Ja yläikärajaa meillä ei ole, että normaali tällainen perusterveys vaaditaan, ei tarvi olla mikään matso eikä tämmöinen muutenkaan huippu-urheilija. Että normaalikuntoinen ihminen niin pärjää kyllä ihan vallan mainiosti näillä sukelluskursseilla. Sukelluskurssin alkuosa koostuu teoriatunneista ja allasharjoittelusta. Kun teoriakoe on läpäisty, pääsee sukellusoppilas ensi kertaa kastelemaan varusteensa luonnonolosuhteissa. Laitesukelluksen peruskurssin suorittamisen jälkeen sukeltaja saa sukeltaa parin kanssa enintään 15 metrin syvyyteen. Mitä olette aivan viime tunneilla harjoitelleet? Ihan sukeltamisen perustaitoja, eli laitteiden hallintaa, maskin tyhjentämistä, hengittämistä, tasapainottamista, eli kuinka siellä veden sisällä liikutaan ja ollaan samassa syvyydessä tai vaihdetaan sitä syvyyttä. Ja sitten ainakin pelastamista ja pelastautumista, mitkä on tärkeitä sukeltamisen perustaitoja. Pitää pystyä pelastamaan itsensä tai sukelluspari. Vaikka sukellustaitoja on treenattu jo 10 tuntia uimahallissa, niin toiminta luonnonoloissa on ensi alkuun hankalaa. Jos sukellusvarusteet tuntuvatkin vielä laivan kannella raskailta, niin vedessä ne kelluttavat vasta-alkajaa tehokkaasti. Pääsy pinnan alle edellyttää tasapainotusliivin tyhjentämistä ilmasta. Kun vedenkalvo vihdoin antaa periksi, sukeltajaoppilas tasaa ilmanpaineen korvissa ja laskeutuu kouluttajan kanssa muutaman metrin syvyyteen. Mikä tässä sukellusharrastuksessa on toistaiseksi hienoin kokemasi elämys? No, ehkä se on se painottomuuden tunne siellä veden alla ja ootan sitä tosi paljon, että pääsee tonne luonnon veteen ja näkee kaloja ja kasveja ja tämmöistä. Se maailma on ihan erilainen tulla veden alla. Millaisiin seikkoihin sinä sukelluskouluttajana kiinnität sitten kurssilaisen sukelluksessa huomioon? No lähinnä siihen, että oppilas hallitsee tilanteen, muistaa korvien paineen tasauksen, osaa laskeutua oikealla laskeutumisnopeudella ja hallitsee sen tasapainottamisen, koska oppilaillahan on monta kertaa juuri se, että sukelletaan siinä se tasapainotusliivin hallintaletku kädessä ja tyhjennetään ja täytetään koko ajan sitä, että pyritään näitä tällaisia karsimaan, että näytetään oppilaalle, että voit hellittää siitä, että ei tarvitse sitä koko ajan pitää kiinni. Ja sitten se toinen on se sukellusasento, että pyritään siihen oikeaan sukellusasentoon heti alusta asti, niin silloin se tuo siihen semmoisen rauhallisuuden ja homma lähtee etenemään ja sillä tapaa oikein hyvin. Moni sukelluksesta kiinnostunut empii harrastuksen aloittamista silmälasien käytön vuoksi. Likinäköisyys tai ikänäkö eivät muodosta estettä sukellusharrastukselle, vakuuttaa sukellusnäkemiseen perehtynyt optikko. Taittovirhe voidaan korjata sukellusmaskin lasin tilalle vaihdettavilla vakiolinsseillä tai vaikkapa käyttäjän omalla voimakkuudella varustetulla kaksiteholinssillä. Silloin mennään niin sanottuihin RX-alueille, eli tämmöisiin räätälöityihin linsseihin, jotka tehdään nimenomaan sitä henkilöä varten. Eli jos on hajataitteisuutta yläosassa, niin tehdään tämän tyyppinen kaksiteholasi, missä on sekä mahdollisuus kauaksi näkemiseen että lähelle näkemiseen. Avovesiharjoituksen ensimmäisen päivän sukellukset kestävät noin 20 minuuttia. Toimintavarmuus kasvaa harjoituksen myötä, joten seuraavana päivänä sukellukset yltävät jo lähes 40 minuuttiin. Pari sukellusta on takanapäin. Millaiset tunnelmat? Ihan hyvät. Mikä tuolla veden alla oli kaikkein haastavinta? No varmasti se, että kuinka pystyy tasapainottamaan itsensä ja
sitten tekemään monia asioita samaan aikaan ja samalla kuitenkin pysymään rauhallisena. Millä asialla sinä haluaisit houkutella lisää harrastajia sukelluksen piiriin? No lähinnä sille, että tämmöinen sukeltaminenhan ei ole sitä, että koko ajan ollaan pinnan alla, vaan tähän sukeltamiseen liittyy niin paljon kaikkia muutakin. On yhdessä oloa, matkustamista, olla vapaa-ajalla siellä yhdessä ja sitten tietysti yhtenä osana se, että käydään sitten sukeltamassa ja sitten tietysti on asiasta mukava keskustella siitä sukelluksesta, mutta kyllä se on semmoista vapaa-ajalla olemista ja hyvä porukka kun on, niin mikä se mukavampaa.